Taas vaihteeksi ollaan Mersu konepelli alla. Tässä olisi vielä semmonen vika, että lämmöt ei nouse tuolla maantieajossa kuin 55, eli termostaatin vaihto löytyy tästä näin. Ei muuta kuin aukastaa tuota vaihdetaan. Melko helppo purkkaa tästä. Tämä on 3 ruuvilla kiinni tää termostaattikotelo ja sitten nämä 2 letkua, niin sillä se lähtee. Siinä on vanha termostaatti. Katsotaan nestettä, niin aika hyvän näköistähän tää vielä on. En tiedä, onko tähän milloin vaihdettu nesteitä. Sitten vaan uusi tilalle. Katsotaan, että O-rengas on täällä urassaan ja sinne vaan. Itse asiassa O-rengas ei kuulu olla tässä, vaan se kuuluu olla tässä alemmalla tasolla. Niin se pitäisi mennä tuonne. No se tässä nähdään taas tarvikeosat, se on näin paljon liian iso tää uuden termostaatin mukana tullut O-rengas. Sitten saa luvan tämä vanha toimia tässä. On tää nyt jonkin verran joustava vielä. Sinne vaan. Uutta nestettä sekaan. On tässä valmista 50% seosta, niin sen kun kaataa vaan. Täällä on ylä- ja alamerkki.
Vähän lisää vielä, niin eiköhän se ole siinä. Sen verran huomiota tästä vanhasta termostaatista, että tämä on selvästi juuttunut auki tuolta. Päivä paistaa läpi. En pitäisi sulkeutua täysin tiiviisti, niin täällä on iso rako. Ilman, koska se käy liian kylmänä.